Hyvää huomenta. Kello näyttäisi olevan 8:30 ja olisi aika siis aloittaa tätä aamun webinaaria. Tervehdys kaikille sinne teille, jotka siellä etänä olette. Eli aihe näkyy tuossa ruudulla, eli valmentava HR. Lisää rohkeutta vaikuttaa ja tämä 45 minuuttinen me tässä nyt olisi yhteistä aikaa käytettävissä, niin enemmän tai vähemmän pyöritään tämän kysymyksen äärellä ja kovasti tuota teemaa miettinyt tässä vuosien saatossa ja sitä nyt olisi tarkoitus teille hiukan jakaa. Mutta ensiksi, ennen kuin menen tarkemmin tuohon sisältöön, niin muutama sana itsestäni teille, jotka olette siellä, ettekä ehkä vielä meikäläistä tai tätä firmaa tunne. Eli tuolla alhaalla näkyy logo Coaching House ja Bomentis. Ja siinä on tuota kaksi itse asiassa yhtiötä. Nyt ollaan enemmän tällä Coaching Housein brändin puolella tätä webinaaria pitämässä. Ja silloin, jos ja kun näin ollaan, niin silloin meillä on tällä Coaching Housessa coaching koulutuksia järjestetään. Eli jos haluaa sertifioitua coachiksi, niin tällä puolella se onnistuu. Ja me ollaan erityisesti järjestetty nyt vuodesta 2013 lähtien HR:lle ja sisäiselle kehittäjille näitä coach-koulutuksia, joista sitten tätä ajattelua myös ollaan toki ammennettu. Sitten erikseen tuo Bomentiksen puoli, jossa sitten tehdään yrityskohtaisia ohjelmia tässä tämän valmentavan otteen ja johtamiskulttuurin äärellä. Siinä noin hyvin pähkinänkuoressa. Mun oma tausta tiivistettynä siis liittyy siihen, että tätä yrittäjäroolia on tässä Bomentis kautta Coaching Housein puolella tallattu vuodesta 99 lähtien. Ja kovasti semmoinen etukeno tämmöisessä kehittämisotteessa on ollut näiden vuosien saatossa. Eli useita kirjoja on tullut kirjoitettua ja edelleen niitä niin kuin työn alla on. Ja tässä nyt tiimin valmentamisen kirja muun muassa on nyt semmoinen aika aktiivivaiheessa tässä syntymässä, että varmaan syksyllä alkuvuodesta pitäisi se nyt viimeistään saada sitten ulos. Mutta niin tai näin, jotenkin tämä ajattelu tästä valmentavasta otteesta on se, mikä mua on kauheasti sytyttänyt ja kiinnostanut. Ja tässä meidän joukon kanssa, jotka tässä meidän työyhteisössä tätä työtä tekee meikäläisen lisäksi, eli semmoinen reilu kourallinen ja kaiken kaikkiaan vajaa 10 tässä, että kymmenkunta tukifunktioineen meitä on, niin jatkuva semmoinen pohdinta sen äärellä, että mitä tämä valmentava ote oikein tarkoittaa. Mutta mitä se tarkoittaa HR:lle? Se on nyt tässä se meidän pääkysymys ja siitä niin kun ajattelua olisi tarkoitus nyt tosiaan jakaa tarkemmin. Muutama tekninen asia, eli jos tosiaan nyt syntyy ihmetyksiä tai kysymyksiä, niin siellä löydätte sen questions-kentän sieltä paneelista, niin mä tässä välillä vilkuilen sinne ja mieluusti synnytetään tämmöistä pienimuotoista keskustelua, jos ja kun toivon mukaan ajattelua aktivoituu. Eli ei ole ihan monologina toivon mukaan tarkoitus tätä 45 minuuttia pitää, vaan otetaan teiltäkin sitten sinne välihuomioita. Joo, mutta questions-kenttää voi siis myös laittaa, jos tulee joku mutka matkaa, niin toi Heidi meillä taustalla sitten vaikuttaa myös siihen. Jees. Agendasta. Eli aluksi vähän virittäydytään tähän teemaan, eli mikä se meidän ajattelu on tästä valmentavasta otteesta ja miten se jotenkin arjessa voisi näyttäytyä enemmän niin kuin taustateorian näkökulmasta, miten se meille tarkoittaa, ja miten tuonne kirjoihin sitä ollaan yritetty kuvata. Ja sitten käännetään siitä huomio tiiviisti tässä alkuvaiheessa tähän HR:n rooliin ja ehkä semmoisena vielä tämmöinen systeeminen ote tässä, tai systeemitausta-ajattelu, systeemiteoria myös siellä yhtenä tämmöisenä kivijalkana, niin
piirun verran siitä, otetaan tämmöistä pintaraapasua, mitä se voisi tarkoittaa niin kuin HR:lle. Mutta se pääteema kuitenkin sitten loppupelissä on tämä rohkeusaihe, ja se on se, mikä olen tässä paljon miettinyt ja yrittänyt sitä ajatella, mitä kaikkea siinä sen rohkeusteeman äärelle oikein liittyy, ja sitä ajattelua nyt teille myös jaan, ja todennäköisesti sitä sitten syntyy siihen seuraavaan kirjaankin vähän enemmän, mutta niin tai näin, tämä rohkeus vaikuttaa on nyt se ikään kuin ydinkysymys. Ja sitten vedetään yhteen, ja toivon mukaan kun kello on noin 40 minuuttia tästä, niin oltaisiin niin kuin ajattelua rikkaampana ja ehkä muutama hyvä kysymyskin mielessä, jotka sitten vois olla sitä sun ajatteluprosessia myös sitten viemässä eteenpäin. Tässä noin niin kuin pikaversiona. Mutta joo, lähdetään sitten liikenteeseen ja tästä virittäytymisnäkökulmasta, eli mitä tuolla valmentavassa ajattelussa ja toimintatavassa oikeastaan niin kuin on taustalla. Ja aikoinaan kun Marjoriitan kanssa, eli vaimoni ja yrityskumppanini kanssa tätä ajattelua tehtiin, ja sellainen valmentava johtajuus niminen kirja, kun se syntyi tuossa 2010, niin käytiin paljon keskustelua siitä, että mikä se ydin oikein on. Siihen aikaan, jos 2000-luvun alkupuolella ja sitten lähempänä sit sitä puoliväliä, niin tuli semmoista niinku odotusta, että joo, jokaisen esimiehen pitää olla coachi. Ja se hämmennys, mitä siihen liittyy, niin oli ihan kiitettävää tasoa, ja se aktivoi sen tarpeen myös selkeyttää sitä, että mitä tämä valmentava ote oikein tarkoittaa. Ja sitten loppupelissä päädyttiin kiteytettynä tämmöiseen määritelmään. Se määritelmä, miten me se uskotaan ja ajatellaan, niin on tässä. Siinä on paljon asiaa, mutta jos lähdetään tuosta ensimmäisestä lauseesta, se paljastaa jo hyvin paljon siitä perusajattelun niin kuin tavasta. Eli se on vaikuttamisen ja vaikuttumisen prosessi. Eli silloin se lähtökohta on jo niin, että se ei ole mitenkään asemaan sidottu statusjuttu, vaan puhutaan johtajuudesta. Ja niin kuin varmaan tiedätte, niin johtajuushan on sosiaalipsykologinen ilmiö, se on käsite, joka aina jokaisessa ryhmässä tapahtuu tai vuorovaikutussuhteissa tapahtuu. Ja se, minkälaista seuraajuutta sillä johtajuudella aikaan saadaan, niin se on sitten ikään kuin se oma juttunsa, eli miten hyvin kykenee ottamaan sen johtajuuden. Ja tässä valmentavassa ajattelussa se tietty suhtautumistapa on se, että mä lähestyn ikään kuin ihmisenä sitä toista ihmistä. Vaikutan, mutta jotta mä voin vaikuttaa, niin mun täytyy myös tulla vaikutetuksi. Eli se edellyttää myös sen kuuntelemisen taidon ja kiinnostuksen siitä, että mitähän siellä toisen pääkopassa tai ryhmän systeemissä alkaa tapahtua. Eli se on vaikuttumisen prosessi. Se suhtautuminen sitten näyttäytyy ainakin noilla kolmella, vähän niin kuin kivijalkaosaamisella. Eli se on arvostavaa, osallistavaa ja tavoitteellista. No, nämä kolme kivijalkaa on tosi tärkeitä kaikki, ja viimeisin niistä on yleensä kaikista parhaiten hallussa. Kyllä, no niin kuin organisaatiokontekstissa, niin
hiljaa. Mutta tässä valmentavassa otteessa, niin kyllä se arvostuksen alle liittyy hyvin vahvasti myös semmoinen rohkeus ajatella ääneen ja rohkeus ilmaista sitä, mitä siellä omassa ajattelussa ja ehkä tuntemuksessakin tapahtuu. Ja sitten nämä tekniikkalaji, toi osallistava ote, eli kuinka aktivoin sitä porukkaa mukaan, niin siinä on sitten hyvien kysymysten ja erilaisten fasilitointimenetelmien taito taustalla. Jätetään monia asioita ehkä sanomatta, koska siellä se riski ikään kuin siitä, että jos nostaa asian, niin siitä ei synny välttämättä hyvää. Pelätään sitä seurannaisvaikutuksia ja sitten samaan aikaan, kun saadaan luottamuksen tämmöistä taustateoriaa, niin ei voi syntyä luottamusta. Tai luottamuksen rakentuminen on aina riskin ottamisen kanssa niin kuin korrelaatiosuhteessa. Eli luottamus rakentuu niissä hetkissä, kun sä uskallat ottaa riskiä. Eli riskiä siitä, että jos mä sanon jonkun asian, nostan jonkun asian pöydälle, josta sä et ihan tiedä, mitä siitä syntyy, niin silloin on mahdollisuus sille uudelle tasolle myös luottamuksessa. Mutta niin paljon me ollaan siinä turvallisuudessa, että me ikään kuin pelataan sitä samaa vanhaa peliä, eikä aktivoida sille sitä mahdollisuutta sille luottamuksen syventämiselle. Toki siinä on se riski, että sitten jos ottaa liian ison askeleen, niin sitten mennään takapakkia ja joudutaan keräämään sitten niin kuin taas aikaa että, ja rohkeutta, että uskaltaa palata takaisin. Mutta se on niin kuin ihmissuhteissa, niin se on vaikea laji. Jees. Tässä noin niin kuin tämän valmentavan otteen peruselementit. Ja sitten kun me tätä ajattelua ollaan sitten viety sinne niin kuin ammattikoutsi, maailmaan ja vielä vähän tarkemmin tähän HR-rooliin, niin nyt noin kolme ylhäällä olevaa asiaa on niitä samoja, mitä äsken jo totesinkin, eli on tämä tavoitteellisuus, arvostava ote ja sitten osallistava tapa toimia, niin ne on nyt näitä toimintatapatasoja siinä niin kuin HR:n arjessa. Mutta sitten tuolla pohjalla on se ehkä vähän jo syvemmällä olevia elementtejä, jotka myös jotenkin tuo sen ehkä enemmän niin kuin, vähän niin kuin voiman siihen vaikuttamistyöhön. Ja sillä ihan pohjalla on tietysti se, että sulla on halu vaikuttaa, halu johtaa. Sä haluat saada aikaiseksi muiden kautta tuloksia. Ja se on tietysti motivaatiokysymys ja se lähtee siitä, että miten paljon kiksejä sä saat siitä, että sä saat nähtyä sen, että toisessa syttyy lamppu, toinen oivaltaa, toinen löytää jotain itsestään. Ja niin paljon HR:n kanssa tehnyt töitä, että se semmoinen automaatti-asiantuntija-mindsetti on kyllä tosi kovassa. Että ikään kuin se odotus siitä, että HR tietää,
ja kun se tulee se toinen sen oma kysymyksensä kanssa, niin kuinka helppoa lähteä siihen tietäjän rooliin. Sen sijaan, että mä lähden aktivoimaan sen toisen ajattelua ja sen toisen ajattelun kautta sitten saan myös sitä muutosta sen toisen toiminnassa. Koska kyllä se loppupelissä on niin, että jos ei se ajattelu muutu, niin ei se toimintakaan pysyvästi muutu. Ja jotta ajattelu voi muuttua, niin se vaatii sen pysähtymisen siihen, että mitäs mä itse tästä asiasta ajattelen, mikä mua tässä ehkä askarruttaa, mitä mä epäilen, mitä ajattelua mahdollisista ratkaisuista mulla siinä sen mun oman kysymykseni kanssa on. Jees, eli se on siellä pohjalla. Ja toki sitten toinen semmoinen kivijalkaosaaminen on toi kiinnostus. Että jos ei niinku ole kiinnostus siitä toisen ajattelusta ihmisestä ylipäätään, niin on aika vaikea olla valmentavasti toimiva. Eli kyllä se semmoinen tietty niinku ihmiskiinnostus on. Ja aika tietysti luontaisesti HRL usein on aika hyvässä hapessa se puoli. Kyky kohdatakin on osaamista ja kivijalkaosaamista, niin edellytystaito, että me saan pysähtyä siihen sen toisen niin kuin äärelle. Ja mulla on myös itsellä semmoinen kasvun ajattelutapa, liittyy tähän Carol Dweckin ajatteluun siitä, että on tämä fixed mindset ja growth mindset, niin se tietty growth, kasvun ajattelutapa on se, joka ohjaa sitä toimintaa. Eli mä haluan oppia myös muilta, etten ole niiden muiden yläpuolella ja ikään kuin parempi kuin muut. Ja tiedän jo kaiken, vaan altistan itseni sille jatkuvalle oppimiselle, joka tapahtuu sen kohtaamisen kautta. Mutta joo, tämä on nyt sitä vähän isompaa kuvaa siitä vaikuttamistyöstä, joten me ajatellaan, mistä tämä niin kun rooli rakentuu. Mutta sitten ne ammattikoutstekemiseen, jos vielä sitten otetaan tästä vähän tämmöinen systeeminen pieni pintaraapasu, niin tosiaan ICF on tässä niin kuin taustalla vahvasti vaikuttamassa, eli ICF, tämä kansainvälinen coaching-yhdistys, jossa he on määritellyt tämmöisen ydinkompetenssikäsitteen kautta 11 semmoista perusosaamisaluetta, mitä vaaditaan siihen, kun tämmöistä kahdenvälistä coaching-suhdetta tehdään. Ja toki se on rakennettu kahdenväliseen coaching-suhteeseen, mutta kyllähän sitä samaa osaamista pystytään soveltamaan sitten myös ainakin jollain osin ryhmien kanssakin, mutta kaikissa vuorovaikutussuhteissa nämä ydinkompetenssit kyllä on olemassa. Eli siellä on ihan yksinkertaisia elementtejä kuin miten tehdä voimallisia kysymyksiä ja kuinka olla kuuntelumuodissa ja miten aktivoida se toista tekijöihin ja lähteä niin kuin siihen suoraan toimintaan ohjaamaan ja sen vastuun aktivoimiseen siinä toisessa. Ei niin, että se coach on vastuussa, vaan että se vastuuttaa sitä coachettavaansa. Mutta niin tai näin, nämä on näitä ikään kuin pohjalla olevia ICF:n määriteltyjä elementtejä. Ja nyt sitten tämä meidän ikään kuin linkki siihen, miten me ollaan rakennettu tässä meidän Coaching Housein systeemissä sitä coach-koulutusta, niin siellä selkeästi tämä tavoiteulottuvuus on aina läsnä, koska ei voi olla coachaamista, jos ei ole tavoitteita. Eli se tavoitekulma on erittäin tärkeä. Mutta sen rinnalla me jotenkin ajatellaan niin, että siinä on vahva tämmöinen ilmiöitä ja sitä suhdetta tutkiva ote, joka tarkoittaa sitten enemmän sitä pysähtymistä sen toisen ajattelun äärelle ja miten hän näkee sen oman lähikontekstinsa, lähiverkostonsa, lähiyhteisönsä ja minkälaisena vaikuttajana siellä tämä koutsattava itsensä näkee ja mitä vaikuttamisnäkökulmasta niin hän siellä olisi sitten niitä ikään kuin väyliä saada aikaiseksi muutos. Ja sitten sitä kautta saadaan se systeemiin liikettä. Ja tässä kohtaa nyt systeemi tarkoittaa sen koutsattavan sitä vuorovaikutusverkostoa ja sitä niin kuin joko tiimiä. Mä määrittelin kysymys, miten me se systeemi vaikutetaan tai niin kuin rajataan. Mutta olennaista on se, että missä sen henkilön, jota koutsataan, niin ne niin kuin keskeisimmät vaikutussuhteet ovat. Eli summa summarum tässä ajattelussa siis irrottaudutaan semmoisesta pelkästä vähän niin kuin perinteisestä grow
mallityyppisestä suorittamisen suoritus koutsauksesta, joka on tätä oikeanpuolimaista tavoiteohjautuvaa tekemistä. Sen ei irrottauduta siis kokonaan, vaan sen rinnalle tulee vahvasti tämä systeemiymmärrys, osaaminen. Ja sitten näissä meidän koulutuksissa toki sitten erilaisia työkaluja on sille, että mitä tekemällä näitä ilmiöitä voi tutkia ja sinne vaikuttaa. Jees, eli nyt on tavallaan sitä kontekstia, nyt jos ajatellaan sen valmentavan otteen ja sitten tämän niin kuin yksilövaikuttamisen kannalta. Ja jos sitten tästä siirrytään enemmän siihen rohkeuteen, joka on nyt se jotenkin pääteema, että miten lisätä sitä rohkeutta vaikuttaa tällä tavalla, jota tässä on nyt enemmän tai vähemmän kuvannut. Ja silloin tullaan niin kuin kiinnostaviin puoliin. Eli siinä on nyt vähän John Waynen ajattelua siitä, että mitä tuolta tapahtuu. Tosin huomaan, että meillä on virta loppua, mutta ei loppu enää, kun laitetaan virta päälle. Niin, eli rohkeus on sitä, että pelkäät kuollaksesi, mutta nouset silti satulaan. Eli siinä on niin kuin jotenkin hyvä metafora sille, että on niin kuin uskallusta tehdä, vaikka pelottaa. Ja se taso tietysti sille pelolle on hyvin suhteellinen ja arjen tilanteet voi olla hyvinkin niin kuin helposti aktivoimassa pientä semmoista pelkoa tai epävarmuutta, niin miten siinä hetkessä opettelee itsensä kanssa sitten ottamaan näitä rohkeusaskeleita. Ja varsinkin sisäisenä vaikuttajana, jos mä ajattelin organisaation sisällä, kun toimitaan ja HR:ssa, jossa sä oot ikään kuin osa sitä systeemiä, niin se vaikuttamisen taso on toki ihan eri kuin sitten, jos vertaan omaan rooliin, jossa tullaan ulkopuolisena, niin ulkopuolelta pystyy huomattavasti voimakkaammin ja isoimmilla työkalulla tekemään niitä herättelyjä siinä systeemissä. Mutta kyllä se sisäinenkin kehittäjä, sisäinenkin vaikuttaja pystyy tekemään. Ja siellä on myös paljon tietysti semmoisia asioita, mihin pystyy vaikuttamaan, mitä ulkoinen ei näe, koska ymmärtää sitä systeemiä paljon paremmin. Mutta pointti, tarvitaan rohkeutta, piste. Tätä rohkeutta sitten, tai miten sitä voisi jäsentää. Ja tässä on yksi semmoinen jäsennys tässä seuraavassa, miten sitä voisi lähteä katsomaan. Ja näitä kolmea erilaista rohkeuden kolmikannan elementtiä tässä sitten vähän availen. Eli rohkeustietoisuus, toimintarohkeus ja sitten myös tämä rohkeuden kasvattamisulottuvuus. Jees, eli mitä on rohkeustietoisuus? Siitä se HR:nkin ja sisäisen kehittäjän, miksi myös esimiehen ihan kenenkä vaan jotenkin rohkeusosaaminen kasvaa, kun mä pysähdyn analysoimaan vähän sitä, että miltä mä itseni näen tämmöisenä niin kuin rohkeustietoisuuden kannalta katsottuna. Ja ensimmäinen niistä on tähän vasemmalla toi kyky tunnistaa ja nimetä tunteita. Eli että sulla on sen verran kytkös sun omaan apparaattiin ja omaan systeemiin, että sä pystyt nimeämään tunteita ja tunneilmaisuja. Koska sen verran paljon on tehty täällä töitä yritysten kanssa ja esimiesten kanssa siinä, että kuinka jotenkin se uskomus omien tunteiden ja niiden omien ajatusten jotenkin hyödyntämisessä, niin siellä on paljon semmoisia rajoittavia uskomuksia. Ikään kuin ei saisi tuntea. Miksi ei saa? Ihmisiähän tässä ollaan. Eli jos aktivoituu joku tunne jonkun toisen toimesta, niin on erittäin rohkeaa, ei pelkästään siis tunnistaa, vaan ennen kaikkea nimetä se. Mikä on se, mitä minussa tapahtuu,
Ja samaan aikaan, kun sitä nimeämistä tai itsensä jotenkin ääneen sanottamista tekee, niin kuitenkin olla sitten irti siitä itsetunteesta, että se ikään kuin tapahtuu sen otsalohkon kautta, että me rationaalisesti pystyn ottamaan hallinnan siitä tunnereaktiosta. Niin paljon se tunne kuitenkin aina nappaa sen tietyn tunnekoukun ja me mennään siihen tunteeseen mukaan. Ja toki myönteisessä tunteessa sen ei kauhean pelottavaa ole, eikä huonokaan. Mutta kyllä jos mennään sinne miinusmerkkisten tunteiden äärelle, niin silloin jotenkin tarvitaan sitä kykyä ottaa se ikään kuin haltuun sillä rationaalisella puolella. Eli ei kannata lähteä tunteen vallassa toimimaan. Ja sitten tosiaan se, että miten sen tilanteen huomioon ottaen pystyn ilmaisemaan sen tunteeni, mitä minussa tapahtuu, niin siinä on erittäin voimallinen vaikuttamisen väline. Ja mä väitän, että suuri osa jättää tämän potentiaalin kyllä käyttämättä siinä HR-kehittäjän roolissa, koska se jotenkin siihen totuttu. Ja ajatellaan, että se ei nyt ikään kuin kuulu työpaikalle. Mutta jos ajatellaan vaikuttamista ja sitä rohkeutta vaikuttaa, niin se on ehdottomasti ensimmäinen osaaminen, jossa alkaa sitä, jonka kautta sitä vaikutustyötä ja vaikuttavuutta myös saa siihen tekemiseen. Tässä on nyt muutamia vain tunneilmaisuja Margaritan ja Lenin kirjoittamasta kirjasta Valmentava esimies, niin siellä on vähän tätä avattu. Mutta siis pointti, siellä on monenlaista tunnetta vähän tuossa isommalla pallolla positiivissävytteisiä tunteita ja sitten tuolla toisella puolella näitä ei niin positiivisia. Eli jos ajatellaan pelkästään niin kuin palautteen antotilannetta, että kuinka me annetaan palautetta vaikka siinä kehittäjän roolissa. Jos mennään vielä sinne johtoryhmiin, jossa mun arki pitkälti on, niin kyllä se on enemmän kuin, no siis se on tosi harvinaista, että mä kuulisin suoraa palautetta siellä ryhmän kesken ryhmän jäsenistä, ellei siihen ole niin kuin tietoisesti harjoiteltu. Se vaatii harjoittelua ja jotenkin palautteen antamisessakin uskotellaan vähän niin, että se on se asia, joka on nyt se olennainen juttu. Mutta kyllä mä oon ihan eri mieltä, että se asia on tosi toki tärkeä, mutta vielä tärkeämpi on se, että mikä on sen ikään kuin asian vaikuttavuus. Otetaan se esimerkki, jos se kun meillä on sellainen palautteen antamisen rautalankamalli, jota ollaan viilattu tässä meidän systeemissä, joka lähtee siitä, että on joku tietty aistihavainto ensimmäisenä. Eli havainto siitä, että mä näen sen toisen tekevän tai sanovan jotain, vaikka nyt siellä kokouskulttuurikäytännössä, että kaveri tulee myöhässä, niin se on mun aistihavainto, että hei, että sä tulit kokoukseen 10 minuuttia myöhässä. Se on aistihavainto. Sitten se rautalankamallin kakkososa on se vaikein, jossa nämä tunteetkin tulee mukaan. Eli se, että mikä on sen havainnon vaikutus sinuun, kun sä olet sen havainnon tehnyt. Se voi olla vaikka sitä, että nyt kun mä näen nyt 10 minuuttia myöhässä, niin mä turhauduin ja samalla kun mä turhauduin, niin mä lähdin jo miettimään sitä tuossa odotellessa, että miten mä muutan tätä kokouksen agendaa. Sen seurauksena, että täällä ei ole kaikki paikalla. Eli mä kerron sitä vaikutuksesta sen tunteeni kautta, mutta myös sen, mitä toimintaa se alkaa musta aikaansaamaan. Ja sitten toivoisin, että jatkossa olta ajoissa paikalla. Pointti, rohkeus tunnistaa se tunne ja ilmaista se on ihan keskeinen sisäisen kehittäjän ominaisuus. Ja sitä sen jätetään käyttämättä. Mennään helposti vaan siihen ikään kuin viimeiseen osaan, että hei, voisit tulla jatkossa ajoissa. Mutta se vaikutus ei tule silloin näkyviin, että mitä kaikkea se saa aikaiseksi se toisen tekeminen tai tekemättä jättäminen. Hyvä.
Siinä siis tämä rohkeus, tietoisuus, toimintarohkeus on vähän samaa sukua, mutta menee enemmän sit siihen, että kuinka paljon siinä omassa HR-roolissa, kehittäjän roolissa, johtajan roolissa pyydät palautetta. Onko sulla uskallus pyytää palautetta? Niin moneen kertaan mä kuulen sen selityksen, että kyllä mä oon pyytänyt, mutta en mä saa. Ei ne anna mulle palautetta. Mistähän se johtuu? Jos ei ole palautekulttuuria, niin eihän siellä silloin ole totuttu antamaan. Mutta jos vaan sinnikkäästi jotain haluaa, niin kyllähän se tapahtuu. Et jos sä vaan toistat ja jatkat sitä, että sä oot aidosti kiinnostunut kuulemaan, miten toiset sut näkee, niin se on toimintarohkeutta parhaimmillaan. Uskallus tavallaan heittäytyä siihen, että et peilatkaa sitä mun tekemistä minulle. Mä oon kiinnostunut siitä. Erittäin tärkeä osa, tämä toimintarohkeus. Riskinottaminen päätöksenteossa on tietysti toinen juttu. Se on toimintarohkeutta parhaimmillaan, että sä et tiedä, mitä tapahtuu, jos valitsen A tai B tai C. Jotain pitää sitten jostain, pitää vaan uskaltaa lähteä kokeilemaan ja tekemään sitä liikettä. Se on niin kuin selkeä. Itsereflektio on myös toimintarohkeuden muoto. Kuinka paljon ja usein sä pysähdyt niin kuin sen oman peilin ääreen oikeasti miettimään, mitä tapahtui, mitä mä valitsin, mitä mun valinnasta seurasi, minkälaisen vaikutuksen mä sain aikaiseksi toisiin, ja sen kautta sitten ikään kuin kohtaan myös sitä puolta itsessäni, joka ei välttämättä ole aina niin kiva katella. Siellä vaatii sitä rohkeutta enemmän. Ja sitten tuo viimeinen, eli hyvinvoinnista huolehtiminen, niin siinä on myös semmoista jännää piirrettä niin kuin HR-puolella noin niin kuin yleisesti, että ollaan tosi altruistisia. Me ikään kuin annetaan siinä roolissa kaikki siihen, että toiset vois voida hyvin. Ja ne omat rajat välillä, sanon aika mustavalkoisesti, mutta tämä on yleinen kokemus, että HR:ssa se ikään kuin itsestä huolehtiminen ja se, että minä tarvin myös ikään kuin sitä jotakin itselleni, eikä vaan, että mä oon aina antamassa muille. Eli sekin liittyy siihen toimintarohkeuteen. Rohkeus sanoa ei on niin kuin ihan oma osaamisensa, jota ei muuten voi treenata muuta kuin vaan sitten niin, treenaamalla voi harjoitella. Ja viimeinen näistä rohkeuden muodoista on sitten tämä rohkeuden kasvattaja, eli miten sä sitten muiden rohkeutta tietoisesti kasvatat. Ja silloin tämä valmentavan otteen tietty perusprinsiipi tästä potentiaalista on yksi tapa. Eli jos sä, kun sä näet sitä potentiaalia, niin miten sä ikään kuin peilaat ja autat sitä toista vaan ottamaan sen ensimmäisen askeleen sinne vähän epävarmuuden suunnassa. Sä luotat siihen, että se kaveri kykenee kyllä. Että sulla on se ikään kuin näky, että se toinen pystyy. Vaikka ei sillä henkilöllä itsellä sitä kokemusta välttämättä edes olekaan. Ja itse asiassa tähän niin kuin palauteteemaan liittyen, niin se on jännä, niin kuin, jännä itsestäänselvyys, mutta tuossa tämän pystyvyyden tunteen ja palautteen välissä on niin kuin myös tehty tutkimuksia, ja siitä se viesti on se, että ne henkilöt, jotka on saanut palautetta, ja tässä kohtaa ennen kaikkea sitä rohkaisevaa palautetta, niin se pystyvyyden tunne on huomattavasti isompi yksilöllä kuin niillä, jotka ei sitä palautetta ole saanut. Eli tietty tämmöinen niin kuin rohkaisun potentiaalin uskomisen taito on sitä, jolla sitä sisäisen kehittäjän niin kuin vaikuttavuutta lisätään huomattavasti. Ja mitkä on ne tilanteet, jossa sitten siellä luodaan niitä oppimismahdollisuuksia sille vähän toisin tekemiselle. Ei pelkästään siihen, että vaan viisastellaan, koska jotenkin asiantuntijaorganisaatiossa on niin helppoa mennä siihen, että kyllä sitä osaamista on ja puhutaan analyyttistä kieltä. Puhutaan esimiestyön kehittämisestä siellä sisällä, mutta ihan oikeasti kokeillaan. Miltä se tuntuu heittäytyäkin siihen vähän epävarmaan olotilaan? Kuinka kaivaa sitä ikään kuin pohjaa, ei kaivaa pohjaa, vaan kaivaa sitä pintaa niin, että tulisi se haavoittuva osuuskin sieltä esille. Koska ei tässä ihmisiä tässä kaikki olla. Ja helposti me tyydytään siinä semmoiseen ikään kuin turvalliseen
mutta rohkeuden kasvattajana, sitä ollaan niin kuin jatkuvasti vähän puskemassa eteenpäin sitä niin kuin rajaa siinä mukavuusalueelta sinne epämukavuusalueelle. Ja sitten viimeisenä on tämä reflektioon ohjaamiskyky, eli myös sitten uskaltaa laittaa peili eteen ja lähteä sitä haastamaan sitä toista sen suhteen, että miten hän itsensä näkee. Mitä siinä hetki sitten olevassa tilanteessa tapahtui, miten se henkilö näkee itsensä siinä ja mitä mahdollisesti, jos se tapahtuisi uudestaan se tilanne, niin mitä se tekisi toisin. Eli selkeästi semmoinen etukeno siitä, että kuinka mä autan sitä toista olemaan rohkeampi. Se on tässä se ydinjuttu. Eli rohkeus, tietoisuus ja toimintarohkeus ja rohkeuden kasvattajan roolit on tässä kun HR:n roolissa erittäin, erittäin isossa tekijässä. Ja ehkä se pääajatus on se, että me niin tyydytään helposti siihen olemassa olevaan. Miten me aktiivisesti voitaisiin niin kuin tavallaan laittaa sitä itseämme myös HR-vaikuttajana siihen semmoiseen niin, tilaan, jossa me ei suostuttaisi, ei sopeuduttaisi siihen olemassa olevaan, vaan uskallettaisiin ottaa niitä askeleita kohti entistä rohkeampaa olemista ja tekemistä. Täällä on yksi kysymys, kiitos Tuija. Eli HR on mielletty hiljaisena tukitoimintona taustalla. Jos tällaista roolia on vedetty vuosia, oletko nähnyt heissä rohkeutta muutokseen, josta kerrot? Ehdottomasti olen. Tuossa yhdessä pörssiyhtiössä tehtiin just semmoinen, tai just viime vuoden aikana, että kaikki sen organisaation noin 30 HR kävi läpi semmoisen viiden päivän kokonaisuuden, jossa tätä teemaa myös hyvin vahvasti käytiin läpi. Ja se tavoite oli nimenomaan muuttaa sitä brändiä. Et se on jotenkin jännä, toi tommoinen hiljainen tukitoimintokuvitelma, joka toki lähtee pitkälti siitä, että kuinka ne yksilöt itse mieltää itsensä. Eli se pitää lähteä se muutos siitä, että se oma identiteetti vaikuttajana muuttuu. Ei niin, että ne on passiivisia ja siellä taustalla olijoita, vaan ottaa aktiivisesti tätä etukenoa ja uskaltaa lähteä vaikuttamaan. Se on ollut hieno nähdä sitä matkaa, kuinka siellä on syttynyt lamppuja ja semmoista rohkeutta kokeiluun. Koska kyllä, jos ja kun siinä on se viiteryhmä vielä, että me ollaan yhdessä tekemässä tätä muutosta, nimenomaan sen niin kuin roolin muutosta, sen funktion muutosta siinä systeemissä, niin se on paljon helpompaa kuin että yksilö ikään kuin lähtee sitä systeemiä vastaan taistelemaan. Mutta se on ollut kipulias prosessi, koska silloin siinä tulee näkyviin se, että se ei ole kaikille helppoa ja kaikki ei siihen välttämättä pysty. Ja tässä kohtaa toinen kysymyskin sieltä tuli, että kenen tavoite muutos esimerkissäsi oli, yritysjohdon vai HR-johdon. Se lähti liikkeelle HR-johdosta ja HR-johto sitä muutosta halusi ja toki sitten siellä oli myös sitten ikään kuin taustalla se yritysjohdonkin tuki, tai oikeastaan TJ:n tuki. Ja parhaillaan siellä itse asiassa sen ylimmän johdon kanssa, johtoryhmän kanssa tehdään vähän vastaavaa prosessia sitten, koska ne kokemukset on ollut niin hyvät. Summa summarum, jotenkin se rohkeutta ei voi oppia muuten kuin vaan ottamalla riskiä ja rohkeasti vaan askeleita sitä vaikuttamistyön suuntaan. Jees. Tässä vielä katson tuota kelloa, että se 5 minuuttia aikaa. Mielellään, jos teille tulee siis kysymyksiä, niin vastailen niihin tässä vielä viimeisen 5 minuutin aikana, mutta nyt lopetellaan tätä ajattelua siihen, että miten tätä on kirjoihin ehkä jossain kohtaa syntymässä, niin tuo tiimivalmentamisen kirja tosiaan on tulollaan ja se on ollut ihan pidempäänkin jo tulollaan, mutta siinä on ollut hyviä syitä, kun on ollut tyytyväisiä siihen lopputulokseen, niin se ehkä syntynee tässä lähiaikoina. Mutta kyllä mä ennen kaikkea tässä ajattelen sitä, että tämä niin kuin HR:n näkökulmasta, niin tämä meidän Systemic Business Coach
ohjelma on se joka on kova juttu, ja siellä seuraava ryhmä lähtee tuossa syksyllä liikkeelle, eli se on 8 päivän ohjelma ja sitten virtuaalisia sessioita siinä välissä ja sitä siihen jos vähänkin herää kiinnostus, niin nyt kannattaa olla aktiivinen tässä vielä ennen kesää, jos saat itsesi liikenteeseen, niin saat siitä vielä sitten alennuksenkin, mutta coachinghouse.fi-sivuilta tai multa kysymällä voi sitten saada lisää tietoa. Sitten meillä on täällä Coaching Housen puolella myös avoimena ohjelmana pyörii yksilöille tätä valmentavan esimiehen perusajattelua. Et siitäkin syksyllä lähtee sitten yksi ryhmä liikkeelle, mutta jos nyt yrityskohtaisia ryhmiä sitten olet kiinnostunut, niin silloin niitä sitten myös tehdään. Eli jotenkin ajatus siitä rohkeudesta, jos nyt palataan vielä siihen rohkeuden äärelle, niin vaikuttamisen edellytys on se, että sä uskallat vaikuttaa. Ja sen tunteminen, niiden hetkien tunnistaminen, jossa se pieni pelko saa sun suun hiljaiseksi. Ja siinä on se kohta, jossa olisi mahdollisuus. Ja se, että miten sen kohdan ikään kuin ylität, uskallat ottaa sen pienen riskin, niin se on niin kuin ensimmäinen taso. Toki sitten toinen taso on se, että miten sen intervention teet. Ja se, että sä tunnet ne ihmiset, kenen kanssa olet vaikuttamassa, niin toki se vähän riippuu. Joillekin pitää olla hyvinkin suora ja laittaa peili eteen niin, että ei pääse pakoon. Ja jotkut niin kuin nappaa pienemmästäkin vinkistä. Eli se on myös sen ihmissuhteen ikään kuin tuntemista ja toimintatyylin tuntemista. Pointti loppupelissä, se on sun oma prosessi, jossa sä tuut kuitenkin kohtaamaan jotain semmoista, mitä sussa tapahtuu. Ja se HR:n, se vaikuttajan ihan ydintaito ei muuten kehity muuten kuin vaan ottamalla näitä etukenoaskeleita. Nyt kun tässä on muutama minuutti aikaa, niin annapas hetken aikaa olla ajattelusi kanssa nyt itseksesi ja laita joku ajatus tonne kysymyskenttään. Eli semmoinen 1.5 minuutin hiljaisuus ja muhittele hiukan ja anna ajattelun virrata. Mitä mietit, mitä ehkä pohdit? Jos on kysymys, niin laita se. Eli 1.5 minuutin pieni hiljainen hetki. Okei. Mietin tässä sitä, että aika jännä ilmiö, että onko tällä mitään, ei kukaan teistä, vaikka teitä on siellä varsin monta, niin viitsinyt tai uskaltanut, kehdannut, halunnut laittaa. Eli jos nyt tulkinta on se, että vetää tyhjää, niin se on ihan fine. Väitän, että joku kysymys, jonka ainakin toivoisin, että sulle tästä jää mieleen, on se, että miten sä näet, miten rohkeana vaikuttajana sä itsesi näet. Ja jos sitä sun rohkeutta vielä lisättäisiin yhdellä piirulla, missä se tänään tulisi näkyviin? Ja jos sä saat sitä kiinni, niin tämä aie, jotta se tulisi toteutettua, niin millä sä varmistat, että se ei jää pelkästään aikeeksi?
Ja sieltä yksi rohkelikko laittoi viestiä, että niin, tämä kertoo HR:n vaatimattomuudesta. Paljon annat mietittävää. Kiitos palautteesta. Olen ihan samaa mieltä, että HR on äärimmäisen paljon liian vaatimaton. Että olisi tosi paljon sitä saamista, kun vaan siihen rooliin liittyisi semmoista uutta uskoa siitä niin kuin todellisesta vaikuttamismahdollisuudesta. Koska onneksi on niitä myös tässä arjessa näkee, jossa ollaan todella niin kuin siinä ytimessä ja halutaan vaikuttaa ja ollaan otettu se rooli ja se mahdollisuus, mikä siihen rooliin on. Mutta se vaatii kyllä peilin katsomista, ei pelkästään yksilönä, vaan myös nimenomaan siinä lähiyhteisönä. Mutta joo, kello ei ole nyt vartti yli. Minä kiitän tästä kolmivarttisesta ja tuutte saamaan nämä matskut sitten sähköpostilla ja laitan vielä muutama palaute tuohon palautepyyntöön, mutta kiitos omasta puolestani ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Moro!